Rovaniemeltä pitkästä aikaa. Me tultiin eilen Rovaniemelle takaisin. Oltiin varmaan melkein 3 viikkoa reissussa. Ja eilen ajeltiin, tai minä ajoin Iisalmesta tänne Rovaniemelle. Oltuisiko me oltu sitten illalla perille. Et meni aika monta tuntia, koska mä oon aika silleen epävarma kuski tai silleen, että ajaaminen väsyttää. Niin mieluummin sitten otti enemmän breikkejä. Sitten totta kai meillä oli kamiiniin mukana, niin mieluummin sitten just pysähtyy useamman kerran ja kamiikki pääsee ulkoilemaan ja juomaan vettä ja näin. Mutta jotenkin tuntui ihan oudolta takaisin täällä, että Jaakolta se on jotenkin tosi pitkään poissa, siis paljon pitempään kuin 3 viikkoa. Mutta siis ihana olla täällä. Ja me ollaan nyt metässä pikkukävelyllä. Ei mitenkään superpitkiä pysty, kun on aika lämmin, mutta onneksi metässä on sentään vähän vilposempaa. Mutta tällä kesäkuumalla ei voi tätä karvaturria kauhean pitkiä lenkkejä niin kuin lämpimällä. Sitten pitää illalla pidetään sit, tai käydään sitten aina pitemmät lenkit kuin vilposta. Mutta tää päivä varmaan menee vähän selleen totuutellessa takaisin tähän Rovaniemi-rytmiin. Mulla on kohta kynsihuolto. Mä käyn huolattaa kynnet. Pitää varmaan ottaa jotain kesästä, kun nyt mulla oli tämmöset mustat tuskakynnet. Ja sitten mä ajattelin, jos mä jaksan, mä käyn salilla. Ja sitten mä ajattelin kynsihuoltoon mennä pyörällä. Et nyt kun on jotenkin toi monen tunnin istuminen, niin tuntuu kropassa, että tekee mieli jotain liikuntaa. Niin tämmöistä, ja sitten tekisi mieli vähän järjestellä. On kauhean monta, olikohan meillä joku 10 kassia reissussa mukana, niin täys tätä luksusta, kun autolla onkin liikkeessä, niin voi pakata kaikkea turhaakin mukaan. Mutta käännytään kotiin ja mä lähden polkeen kynsihuoltoa kohti. Mä tulin kotiin kynsihuollosta ja otin tämmöset kromikynnet. Oli vähän tämmönen kesäisempi vipa kuin niillä mun tuskakynsillä. Mutta en jaksanut lähteä salille. Täällä olisi 22 astetta lämpöä. Ja mä ajattelin, että mä lähden mieluummin salille sitten vaikka kun on viileä, mutta kerrankin, ehkä 3. lämmin kesäpäivä tälle kesälle, niin nyt tekisi mieli kyllä lähteä uimaan tai jotain, mutta nyt pitää eka saada jotain ruokaa. Hain matkan varrelta tämmöset vegepatongit, tässä on Wöhneriä. Täällä on yksi supermarketti, joka tekee myös vegepatonkeja, niin tommonen nopea lounas ja sitten oli pakko ostaa mansikoita. Ne on vaan parasta kesässä. Meille tuli hoitoon Masi. Nyt on koiraa kerrakseen. Niin. Kami haluaisi leikkiä. Mutta minua pelottaa, että tämä telkkarin rikotte, kun te painitte, isot pojat. Mä tein lounaaksi tämmöstä feta vesimelonisalattia. Tää on huippuhyvää. Siihen tommonen salaatin kastike. Ja tää on siis tuolta tästä kirjasta. Tosi hyvä. Pakko tehdä aina kesällä. Tästä hienosta. Tää on hieno tää tuuletti. Joo. Käytiin meistä tänään 47. Gideon 47. Joo.
tuo kiire on hassu. Joo. Niin kiire on yhtä kuin G. Kyllä. Vaikka mä isä. Joo. Tää se tekee. Ota video. Niin. Mä olin ensimmäistä kertaa elämässäni erotiikka-bingossa. Käytiin parin kaverin kanssa ja sitten me käytiin yksilä terassilla ja sitten äsken käytiin koiria iltakävelyllä. Ja no yleensä mä menisin tähän aikaan nukkumaan. Kello on, no ei se vielä 12 ole, mutta ostin sipsiä ja dippiä ja tekis mieli katsoa lisää Squid Gamea, kun me aloitettiin se uusin kausi. Niin katsotaan, jos jaksais, niin katsois koko jakson. Ainakin vois aloittaa. Ei vielä tee mieli mennä nukkumaan. Mut bingo oli hauska, mut en voittanut mitään. Sillä oli 2 naista, jotka voitti varmaan 3 kertaa, niin silleen reilu kerho. Et itsellä ei ollut lähellekään. No ehkä kerran oli silleen, että olisi riittänyt 1 numero, niin olisin voittanut, mutta ei tullut. Oli huono karma, huono tuuri. Mutta hauskaa oli ja porukka oli kyllä ihan tosi paljon, että oli kyllä baari täynnä bingo-harrastajia. Hello, tänään on ollut aika semmoinen, ei nyt sano laiska lauantai, koska kyllä nyt on niinku kaikkea kotona puuhastelu. Keskittynyt sille omiin harrastuksiin, tosi kivaa. Silleen, ettei oo mitään aikataulua, että pitäisi olla jonnekin menossa. Mutta se Maji minun vieressä. Hän on semmonen halipoika. No niinpä. Niin, on soittanut pianoa ja joogasin, meditoin, on lukenut kirjaa. Kiva tehdä kaikkea tämmösen, mistä itse tykkää. Ja nyt mietin, että otetaanko tuossa samassa kanssa paikkarit sohvalla. Oli tarkoitus, että mentäis tänään jossain vaiheessa käymään uimassa. Mä en oo siis talviturkkia heittänyt edelleenkään. Ups. Niin olisi kiva se tehdä nyt kun on lämmintä. Ja mä katsoin, että tästä olisi niinku 10 minuuttia pyörällä tai autolla niin lähimmälle rannalle, niin olisi kiva käydä siellä. Et jotain vähän ulkoilua. Sitten toisaalta mun tekisi mieli siis käydä kävelyllä. Et kun yleensä me Kamin kanssa käydään niinku, kuitenkin niinku 3 lenkkiä päivässä, niin nyt kun on niin kuuma päivällä, niin ei pysty silleen kauhean pitkällä lenkittää. Toki sitten niin kuin illalla, sitten kun viilenee, niin käytetään niin kuin pidemmällä lenkillä. Mutta yleensä niitä on kuitenkin 3 lenkkiä, niin kaipaa jotenkin enemmän sitä kävelyä. Mietin, että pitäisikö vaan laittaa musat korville tai podcastit ja käydä kävelyllä. Saa nähdä. Mutta ei mitään sen ihmeempiä suunnitelmia tälle päivälle. Nyt on talviturkki heitetty ja mä pakkasin oikein niin kuin evästäkin, että olisi ollut jäädä tähän pidemmäksi aikaa, mutta täällä on ihan helvetisti mäkäräisiä. Niin käytiin pulahtaa ja lähdetään nyt heti. Mutta siis vesi oli lämmintä, mutta tää onkin tämmönen niinku pieni poukaama matalaa vettä, niin tää oli lämmin. Mutta jos menisi tuonne ihan Ounasjokkeen, niin varmaan missä on kova virta, niin no eikä tietenkään sinne pitäisi mennä, mutta siis silleen, että esimerkiksi tuossa keskustassa rannalla on varmaan aika kylmä Valtsun rannalla, niin tultiin tänne lähirantaan ekaa kertaa, niin tosi kiva paikka. Pitää tulla uudestaan ja ehkä toivoa, että silloin ei ole näin paljon mäkäräisiä. No, nyt meni kyllä. Teki mieli lettuja. Teen siis lettuja illalliseksi. En jaksa sitä ruokaa, mutta aikuisena voi syödä lettuja illalliseksi. Aika paljon erilaisia eläinten raajoja paistettuna
Kello on nyt 12. Yöllä lähti käyttää pojat lenkillä. Nyt on vihdoin sen verran viileä, että ei oo mitään lämpöhalvauksen riskiä. Mutta itikoita on. Mutta rakastan valoisia kesäöitä. Tänään on niin lämmin päivä, että me lähdetään roiskeelle uimaan ja saunomaan. Varmaan tämän kesän lämmin päivä, koska 28 astetta. Kello on nyt, mitäs se nyt onkaan, se on varmaan 7. Päivä on syynyt hyvin laiskoissa merkeissä. Ja nyt mennään Lidliin, koska se alkoi tänään vegeviikot, joten pitää käydä hamstraamassa hyvää ruokaa sieltä. Ja mä haluaisin käydä Puuilossa ostaa semmosen kierrätysastian. Meillä on aika huonosti kierrätysjuttuja tuossa keittiössä. Niin se on pitänyt pitkään ostaa. Ja sitten Tokmannilta mä haluaisin ostaa kehyksiä, koska ei ole vieläkään laitettu kehyksiä. Tai siis tauluja seinälle muuton jälkeen. Niin haluaisin hoitaa ne vihdoin. Ja sitten kans, jos Tokmannista löytyisi jotain auton sisäpesuaineita, niin mä voisin vihdoin pestä tän mun auton sisältä. Katsotaan ulkoa, jos mä uskaltaudun autopesuun. Niin hoidetaan se sillä. Mutta let's go! Ja Lidlin vegeviikoilta tarttui mukaan tämmönen vegan spread. Bell pepper. Sitten siellä oli tempeä, mä en aikaisemmin nähnyt. Siitä njokkeja, pinaatin makuisia. No tää hummus nyt on aina tuolla valikoimassa, pitää ottaa. Sitten näitä mä en näistä tykännyt, mutta puoliso tykkää, niin hän otti noita. Sitten oli tämmönen peruna. Oliko tää vähän niinku munakas olevinaan? Vegaaninen espanjalainen peruna tortilla. Sitten oli jotain tällaisia, tää on hauska, kun ei saa sanoa nakki, niin sit se on stick. Vegan grill stick. Ja sitten oli burger. Ja näitä niin siellä nyt on yleensäkin, niin tulee aina tofuja otettua. Sitten oli pakko ottaa tää. En ole vielä testannut tätä. Ja sitten tietty on täällä nyt hedelmiä ja sitten soijajogurttia ja pastaa ja tällaista. Mutta ei lähtenyt ehkä niin pahasti lapaisesta kuin joskus. Niin ja sitten jätskiä, otin niitä semmosia tuutteja. Ja Puuilosta. Hello, Kami. Otin tällaisen, hei, sä olet edessä, anteeksi, peität näkyvyyden. Niin tämmönen. Oli tarkoitus ottaa semmonen vähän isompi. Tämä oli eka kattonut semmoista, missä olisi ollut 3. Oi herranjestas. Masi.
Kami. Hei, saanko kuvata? Anteeksi, älä tule tielle. Niin mä meinasin eka, että olisi semmoisen, missä on ollut 3. Mutta sitten mä ajattelin, että se on ehkä liian massiivinen. Meillä on kuitenkin sen verran pieni keittiö, niin sitten tuli tämmöinen, missä on 2. Niin mä ajattelin, että meillä tänne mahtuu, niin kun meillä on 2. Ja sitten meillä on biojäte, niin siinä voisi olla sekajäte ja pahvi. Ja sitten tässä nyt on 2, niin voisi toisessa olla muovit. Ja sitten toisessa metalli ja lasi. Että sitten ne voi kuitenkin siinä roskiksilla eritellä, niin ei se haittaa, jos niillä ei ole omia laatikkoja. Mut kiva, että sain nyt ton vihdoin ostettua. Nyt näkyy tää tässä. Mä otin mustan. Tuo on aika hyvä. Se toinen on ollut ehkä liian massiivinen, mutta tuossa on se Kamin ruuat ja tuossa on nyt sitten ne kierrätysjutuskat. Seuraavaksi vuorossa operaatioauton sisäpesu. Onneksi mulla on luotettava Dyson. Sitten mä ostin tommosia wipeseja, niin katsotaan mitä saan aikaiseksi. Tää on ihan hiekkainen, kun tässä on ollut koira. Ja peräkontti varsinkin. No niin, auto siivottu. Ei kyllä lähtenyt kaikki tahrat ja koiran karvoja. Ihan kauheasti matot putsasin sisällä. Jäi vielä kyllä hiekkaa. Ehkä imuri ei ollut tarpeeksi tehokas. Mutta oli tää vähän semmoista jynssäämistä, että ehkä ensi kerralla annan ammattilaisen tehdä tämä. Oli jännittävää. Nyt on auto pesty. Jee, vihdoin se on puhdas. Tää takaa oli ihan karseen näköinen. Nyt se on oikein shiny. Masi on ollut meillä jo viikon hoidossa. Ihana, kun pojat tulee hyvin toimeen. Niin, on Kamullekin kaveri. Jokaaminen on kyllä kivaa, kun mulla on aina täällä joka kavereita. Ehkä mä mahun tähän. Mä tulin vielä salille vetää iltatreenit. Et älä ketään. Mulla on private gym. Nice. NYT nyt. Oi. Ollaan menossa uimaan. Käytiin hakemaan Lidlistä vähän evästä. Mulla oli kauhean nälkäinen. Nyt pretzeliä vähän sen. Ja tarkoitus olisi mennä Norvajärvelle uimaan. Niin. Odotellaan vielä kavereita, ne jäi kauppaan. Ollaan tässä pari tuntia. On ihan mukava. Aika ihana lämmin vesi. Hello! Tänään olisi luvassa vähän erilaisempaa hommaa, eli lähdetään kaverin kanssa luostolle ja käydään siellä ametistikaivoksella. Mä en ole siis siellä koskaan käynyt. Ja nyt mulla tuli kaveri Etelä-Suomesta tänne pariksi päivää. Ja hän halusi käydä myös, niin tässä nyt on hyvä sauma, niin lähdetään kohta ajelee sinne.
30 astetta. Pääsimme perille. Yes. Yes. Urheilusuoritus tässä helteessä. When it's black, on kaivettu. Toivotaan, että joku näistä on ametisti. Maisemat on kyllä huikeita. Mä löysin ton verran. Nyt on ainakin itse löydetty ametisti. Koskahan tästä tehdään jonkun koru. Ainakin joo. Ei vaan se pohopeli ja sitten se oli joku pikkunen täyte. Niin, joku tämä pieni rokarekkalaa. Hello, hello, ciao ciao. Tänään on keskiviikko ja turistijutut jatkuu. Mulla on vielä kaveri tänään täällä Rovaniemellä ja hän halusi käydä Arktikumissa. Niin mä lähden nyt sinne. Nähdään siellä. Se on siis semmonen museotiedekeskus täällä Rovaniemellä. Kannattaa käydä, jos ootte Rovaniemellä. Ja sit varmaan menen ainakin syömään. Ja katsotaan sitten vielä, jaksaako jotain. Mä jotenkin vieläkin ihan naatti tosta eilisestä päivästä, kun oltiin siellä luostolla. Ja käytiin ametistikaivoksella. Oli siis ihan superkiva päivä, mutta niin eilen oli 30 astetta hellettä. Ja sit kun oli just monta tuntia auringossa, niin jotenkin on vieläkin aivan semmonen naattiolo. Mutta onneksi nyt pääsee Viileän museoon. Mut siitä eilisestä mun piti siis eilen vielä kuvata, kun tulin kotiin, että vähän taltioida fiiliksiä, mutta en jaksanut, mä olin ihan väsynyt. Mut siis me lähdettiin siis eilen 12 ajamaan luostolle. Sinne ajaa about 1,5 tuntia Rovaniemeltä. Sitten me katsottiin, että niitä kaivosvierailuja oli niinku tasatunnein 4 viimeinen. Et sit se meni kiinni 5. Niin me katsottiin, että me lähdetään 12, me ehditään hyvin siihen 2. Et siinä jää hyvin niinku aikaa. Mut no ensinnäkin ajoin ohi. Sitten mä olin laittanut navigaattoriin ametistikaupan, mikä on sitten eri asia kuin kaivos. Se kauppa on siinä niinku Lapland Hotellin lähellä ja se kaivos on muualla. Ja sitten mä kävin vaan sieltä kaupasta kysymästä, että missä täällä on se kaivos. Se on silleen, että ei täällä. ja sitten selvisi, että siis pitää ajaa vähän matkaa ja sitten pitää vielä kävellä 2,5 kilsaa sinne kaivokselle. Niin me oltiin siis siinä kaupassa 2:10. Niin se oli silleen, että joo, ette te tähän ei, mutta kyllä te ehditte varmaan siihen kello 3. Niin en sitten älynnytkin ottaa selvää tästä, että joo, pitää kävelläkin. Et mä jotenkin ajattelen vaan, että me hurautetaan sen parkkipaikalle ja siinä on se kaivos. Mutta varsinkin nyt, kun oli noin kova helle, niin se sanoi se
ametistikaupan myyjää, että kannattaa varata ihan 45 minuuttiakin siihen kävelyyn, että just tahti ei varmaan kauhean kovaa tässä helteellä. Mutta me sit löydettiin parkkipaikka, löydettiin kahvila siitä kaivoksen vierestä, mistä pitää ostaa liput. Jaha, mulla on jostain syystä pätkäs tuo kuvaaminen. Mutta siis kahvilasta voi ostaa liput tai sitten etukäteen. Ja me oltiin siis 10:03 siinä kahvilalla, että sille aika viime tippaan meni sekin, että jos oltaisiin eksytty vielä, niin olisi pitänyt jäädä siihen kello 4 kierrokseen. Mutta ehdittiin paikalle ja se kierros kesti siis tunnin. Siinä aluksi oli kaivostyöntekijä selitti ametisteista ja sitten niiden louhimisesta sitten pääsi itse louhimaan. Ja mä löysin semmoisia pieniä, mutta kiva, että löytyi jotain. Ja jotenkin se on kiva, että mulla on sitten niinku ametisteja, joita mä oon itse löytänyt Lapista. Vähän eri fiilis kuin joku Made in China. Niin, en tiedä, onko ametisteja Kiinassa. Mutta siis näin, että kiva, että löytyi. Musta olisi kiva, jos sais niistä tehtyä jotain koruja tai muuta. Mut tosi kiva reissu, mutta just en yhtään ajatellut, että se olisi mennyt niinku koko päivä, että me lähdettiin 12 ja sitten me oltiin varmaan 7:30 Rovaniemellä takaisin. Että just tuo ajomatka ja sit joutuukin kävelemään ja sit vähän, mulla on siis pätkiä koko ajan kun tallennustila loppuu, mutta joo, siis mukava reissu oli. Suosittelen, jos kiinnostaa, jos ootte niin kun jossain Etelä-Lapissa käymässä, niin käykää ihmissä myös Luostolla. Muutenkin tosi nätti paikka, siellä on myös kansallispuistoja ja kaikkea, että pitää käydä kyllä uudestaan. Tämä oli mun eka kerta Luostossa, Luostolla. Pitää useammin tehdä tämmöistä Lappi-matkailua itsekin. Mut joo, nyt mä menen Arktikumiin vihdoin. Tässä on taas istunut autossa, mutta tässä on ihana, kun tässä on ilmastointi. Oh, really? Yeah. A few years earlier. So yeah, this was what I was trying to... niin. Ollaan Kamin kanssa tässä vielä iltalenkillä. Ja mä ajattelin, että mä kuvaan jonkinlaisen lopetuksen tälle lomavlogille. Me ollaan tässä nyt oltu, mä mietin, että onko about 2 viikkoa. Joo, 2 viikkoa Rovaniemellä. Ja siltä ajalta nämä klipit on siis kuvattu. En joka päivä ole kuvannut, koska ei ole aina ollut mitään ihmeellistä. Suurin osa päivistä on kuitenkin mennyt silleen, että mä oon ottanut iisisti ja lukenut kirjaa ja soittanut pianoa ja tämmöistä kivaa lomaa tekemistä. Mutta apua, hihna menee miten sattuu. Mut niin, eipä tässä mitään sen ihmeellisempää. Eikä mä muuta tähän sano kuin, että kiitos kun katsoit, toivottavasti tykkäsit. Ja olisi kiva, että laitat vaikka jotain kommenttia tai peukkua, tilaat kanavaa, nämä perinteiset litaniat. Ja olisi kiva kuulla, että miten sun kesä on mennyt, niin laita ihmeessä kommenttilaatikkoon. Mutta mä lopettelen nyt, jatketaan lenkkiä, täällä on helvetti itikoita. Nähdään seuraavalla videolla. Hei!